Todi, tässä on hieno tää. Virtakytkin. Tiedän mistä 40-luvulta täälläkin on. Täällä on kyllä oikein tähti kolmio kytkentä, mutta tää nyt on suoraan. Onko tää nyt suoraan kolmio? Toi toinen asento. Taas low. Varsin hieno laatikko. Tiedän raskii, kun sitä hävittää tosta. Sijoittaa vaan hiukan järkevämpää paikkaa, että saat oppia. Tilaa paremmin. Työkaluille tuohon puulaatikon päälle. Joo, tässä nyt on tää aihio. Täältä se on joku 42, tosta se oli jotain, mitä se oli. Tämä pituus tässä nyt pitää riittää siihen tonne. Niin kuin tähän. Tosta tonne noin. Tosta pitäisi saada, jos sen saa nyt jämptiksi sorvattua. Uusi kytkinlevy tuossa pizza odottamassa. Ei kun ruveta kokeilemaan. Katsotaan, tuleeko hevo. Se on tuossa johteiden päällä toi kameratellinki, että kai se siinä toivottavasti pysyy. Mä hiukan täältä jo oikasin täältä näin. Tätä on käytetty joskus, kun mä oon tehnyt yhtä sorvausvartisin vanhalta mä näin. Silleen prässäyssovitteella, sen jälkeen tätä on. Rattaan sorvausvartti silleen, että niin prässistä piti painaa sen rattaalle. Sen jälkeen tätä on käytetty vähän niin kuin lyöntivälineenäkin, tuurnana tai semmoitteena. Niin. Toin oikasin toin pään tosta jo etukäteen. Mulla on täällä edelleen se joku semmonen mukaan tullut satunainen terä, mikä nyt ei välttämättä ihan kaikkein parhaimpia. Mutta ei nyt ainakaan tosta äkkiseltä löytänyt sopivampaa. Tässä nyt on sit se, kun tää on sen verran eri kokoluokkaa, että esimerkiksi siihen vanhaan sorviin tämä terä tuskin olisi sopinut, olisi ollut teräpala liian ylhäällä. Niin mulla on tähän sopivia teriä nyt niin kuin ihan pirukseen olemattomasti. Tein tuohon pari millin lisää pituutta. Jos toi pizza nyt toi. Neljä, yksi, kaksi, viisi. Toi on joku 4-5. 4 millia pois.
sitten asteikon opetteleminen. Et kuinka täältä ruuvista. Täällä on 0, 10 ja 10 viivaa väliä. Kuinka paljon se yksi viivaväli on niinku halkasias? Tää on niin erilainen kuin se vanha. Se oli äsken 50. Olisiko toi 60 sitten? Olisiko se... Onko se sitten milli halkasias vai milli puolelta pois? Se on se kymppi. Kymppi täällä niinku se on niinku 50, 60. Se on niinku milli halkasias. Käsittääkseni. Jos se nyt on 4-3. Pistää 70. Tän tarkistaa toi. Toi on 4-2. Oma opiskelus juuri tässä mitta-asteikossa, miten se menee? Miten se menee?
41 ja hiukan päälle. Nyt menee tarkaksi sitten touhut sitten hiukan. Se on 70, äsken. Jos nyt pitäis puomillia. Seittämäkymppi saada pois, niin jos toi on millihalkasias, siis 2 milliä, millipinnasta, toi olisi millihalkasias, neljä, toi olisi niinku 80, jääkö, tähä, 74. Otetaan tuossa pikku pätkä ja katsotaan tarkistusmittaus. Hankalanko pikkasen väli yksin ja sitten asteikon opettelu. Hyvä niin. Mistä riittäviä? Kampe, tämähän on vuodelta 1946, löytyi tuo päiväys tuolta toisesta johteesta, oliko se nyt 13. syyskuuta 1946 valmistettu. Mut on näin huomattavasti uudempi kuin se entinen. Tuolla asetuksella saa vettää loppuun.
No, tässä jotain tässä levyn puolis, ettei se ihan sit vielä mene. Jotain pientä. No näin. Ei tykkää mennä. No. Tämä nyt mikään uusi on tämäkään. Pientä välyksiä tässä on siellä täällä. Mut ei nyt sentään niin paljon kuin edellisessä. Tämä on varmaan tuo kytkinlevy keskiössä on toistapäin. Se menee pidemmän kuin toistapäin. Ehkä toi poori on tuossa hiukan niinku tehtaajille kartio. Tarvitsee pikkasen sit koittaa hiarasti vaan vielä.